Tover, sä käytit lipuja ja meet overrukki. Onko? Voi vittu mikä sua oli. Vielä hoit. Meikö sä konstralle taas vallu vasta? Okei, okay, selvä. Mä en mene suoraan rukille käppiin päin lippuun. Juu, mä en mene se. Eikä ollutkaan niin huono. Leivin tai. Masu, käppit lipuja ja tuut overlookin meidän neuvosta. Ei vaan. Niin joo, varokaa ja kuukkiet short. Lin Felix. Tuon Felix vinettää kaikista niitä, se ekaan kerran kun se kuolen salakaan. Sä pystyt Masu käppään tästä, tuu tähän ennen tätä toloppaa, pysää tänne. Joo. Toloppa yli elämä. Mä katson tässä autolla, sä tuut sitten tuohon. Mä oon lipulleja. Ei pasko sinistä, ei pasko sinistä, ei väkistä. Mä varmaan. Mä saan tällä. Oikealla puolella vielä teille päin. Oikealla puolella vielä kaksi. Mä sanon, kun mä tarvii apua. Roskiksella yksi. Nää otetaan. Roskiksella heikko. Sain. Ampu ylilauta, meidän päätös ylilauta yksi. Okei, okay. Meidän päätös. Vasemmalla, joo. Me... Yks tulee bussille, bussille juokse tää alta. Jätkät. Bussille juokse tää alta, tulee selkään teille sinne overloot. Sain sen. Ylilauta jätkä kuoli. Oikealla puolella ylilauta. Vallu, okei, hyvä. Vallu on siellä jo menossa. Menkää auttaa tämä pysy sinne. Pallu sillä kivillä yksi. Miten se nyt ei? Mutta ei pitäis kahtoa muuten se keskellä. Puutalo on joku, puutalo on joku. Masu, me puutalo. Katsotaan tässä enää. Okei. Okay. Pallu spawnaa muu. Tulee keskeltä. Keskeltä tulee. Sitä jäi Lil Felix. Kaks tulee tätä oikeeta. Yksi ei tulekaan vielä nää hinaa tonne taloihin. Ai vittu. Tulee back to C varmaan. Nosta vaan. Nosta C, tiiä, sä oot se. C-talo. C-talo jää. Kilaa siis tyhjysi. Hyppäs alas sinne oikealle. Hyppäs oikealle. Konstra pois. Hyvä. Mä tarvin kitin, mä hain sitä kitin. Ui vittu, talos vielä yks. Tässä on jätkä tässä. Lähti pois. Mistä? Ah, oikealta yks pois. Aion takaa just pois. Aa, sä sait sen. Taipahan nyt panoks. Mä ehkä kerti ressi. En kerti. Jäi yks. Spallas sen toimii. Vol. Emis kuin edelimines. EG. Vasemmalle enemmän porukkaa. Mä oon puutelu. Shut up! Äläkää muuta aukua niiden päätä, ne tekee heti protestin. Kaks tippu, ei elää tipu. Lobi. Ei, miksi näillä yritin lähteä hakea häntä? Sitä mä en tiedä. Sitä mä en tiiä. Kuolit vaan. Täällä yks. Kaksi jää vasemmat. Mikä se meni? Pappu kudit, mä hän hanoks. Lol. Onko sä kitti? Mä hankiti. Joo. Et kuole. Ai, sain kitin. Päästikö hän alueen ulkopuolelle? Et pääs. Mäkin kuolin melkein. Mä väijyn täällä vasemmalla. Mä väijyn siellä vasemmalla. Kato, mikä spottin. Saanko mie puukkaa yhden? Niin mie makkoilen tänne. Anna, sinne tulee, sinne vasemmalla. Mä makkoilen. Mä ei siihen torttiin vinku. Jaa, peit sitten sen. Väijyn. Saatana. Näiks mikä nimi? Näiks mikä nimi? No. Mikä nimi? Ilmeisesti. Ui! L96 tarkka ampuja! Oi vittu, naata... Ei minäkin, nää ammuu tää koe. Talossa tossa vasen. Tässä, katso. Hei, yksi siitä. Tää on lobi. Kiitti, Billy. Sun prosessi. Ninja perääntyy. Aa, kiitti, kun et nostaa.
Sain sen. Arkkaan pojat kuutat. Sain se toisen noita. Se saa tarkkaan pojat. Minä havaitsin kohta. Iske. Vasemmalle tulee poru. Miten voi olla näin? Ei vielä kuka. Vittu. Eni, Ninja pala. I blew my cover. Sillä lailla tarkkaampuja havait. Loviiko helvetti. Kaks tarkkaampuja sillä lailla havait. Sinne vaan tulta, saatana. Ui, mikä ikä! Se tähtäsi tarkkaan ja harkitusta. Vittu sniper paskat, saatana. Vittu, mäkin otan sen rekonin nyt. Ei vittu, nää hienoja miehiä oikeas. En mä ymmärrä. Kaksi tippu vasemmalta, Ninja hyökkää. Ninja kuittaa. Ninja menee piiloon taas. Nee, pidän sen rekaikille. Täällä on havaittu. Yksi vihollinen havaittu. Iski. Ei, toinen perse. Sain yö. KK laula. Jäi toinen. Mä voisin syö vaikka tän ruoan tässä vittu välissä. Tää sniputtaminen on erittäin hauskaa. Selvä homma. Otan silenced pislan. Ta. I'm a silent ninja. Tarkkaampuja havaittu taas. 8 kopeella. Vasemmassa laajassa. Mä oon kotaa. Talossa. Pussin takana talossa vasemmalla. Talossa havaittu vihollinen. Tosta varmaan meni pussin takana vasemmalla. Nosta. Joo. Tollinen talo katoo. Vittu se vetää kunnon vittu pikseli paskasta toi jätkä. Vittu pikseli paska näes. Mikä vittu on siitä? Istu. Käykää hakee toi vittu Ghost Falcon tuolta, vaikka siltä harmaalta alueelta. Ja menee ihan juuri, odota hetki. Ninja etenee nyt. Oikas lajassa 3 jätkä. Ei ne läpi pääse, eikä mene. Ei, Ninja epäonnistu. Eikä mene. Ninja epäonnistu. Vittu kun mä en saa niitä tolla rekkovilla. Ne on vittu kaikkia alipuut. Yks kohde tuhottu, 2 kohdetta tuhottu. Joo. Paska tää pisi. Että hän on siipinyt peilänä, tuskinpa vain nää niiä lykkäitä. Ei ne ois keriin. Oo, oikealla tarkkaampuja, 8x kopeilla. Joo, kaveri on pikkusen heikko siinä oikealla, nykyimmin päällä. Sopii kuin mennä talon kautta. Ei tarvii ampakka yks K-kampanoa sinne kuolla. Joo, siinä. Tupressa ase jammutti tuolla päähän. Ei vittu, siinä on 3. No ne, te lasti. Ei vittu. Oh, uli. Huomas minut. Vittu, mä ammun kyllä tälle rekonille, oottakee hetki. Ootpa hetki. Selkä. Yksi tiputettu. Ei meillä vasta. Ninja kuittaa, 2 tippu. Ninja nostaa. Ei, en saa mitään. Ne tietää minun paikkaa vaihetta. Meidän veti hyvä homma. Ei liikku, siellä on paljon vihulaisia. Ei oo totta. Eikä mä sinne. Paska puhetta. Joo, vois lomentaa ton rekon pelleily ja ottanut se M16. Katoki. Paskiks havaittu vihollinen?
Hukkataanko? Ase siellä on ruskiksen takana yks. Etenen. Selkää yks henkka. Ninja tiputti. Ninja kittaa. Op. Ja menee piilu. Pal. Sains. Ja piilas. Oh saatana, se kuulostaa hyvältä. Etsi tää sen reviivan. Avaitsin vihollisia. Mä oon skeriin. Et saa skeriin. Nyt vasta tuli mulle tää ruutu. Tule. Ninja aiheuttaa hämäystä tää. Vihollinen pois. Oi perse. Ja kuittaa. Tiukka oli jätkä. Semmiä toisen rundin.